Tervetuloa kaikki tähän esittelyyn. Me esittelemme täällä lohkoketjumahdollisuutta. Ja mä oon tehnyt sellaiset aineistot vielä. Ne on kaikki vielä englanniksi, mutta mä puhun suomeksi. Ja mulla on täällä erityisvieras, Tero. Tero tulee kanssa sanomaan muutaman valitettavan. No niin, sieltä Jyväskylästä. Moi moi. Rovaniemeltä. Ja täällä on paljon tuttuja ja hauskoja tyyppejä. Kyllä, mahtavaa. Eli mä esittelen tässä nyt tämän bisneksen, ja sitten sen jälkeen, kun jos tulee kysymyksiä, niin vastataan kysymyksiin. Eli tarkoitus on, että kello 20 jatketaan sitten niillä kysymyksillä, mutta ei tässä välttämättä mene niin kauan, jos ei ihan aloiteta ihan kauheasti puhelimaan. Ja oikeastaan mä halusin ensimmäisenä päästä Teron sanomaan, että miksi sä lähit tähän mukaan tähän bisnekseen, ja milloin? 23. päiväköhän se oli syyskuuta, kun Sirpa soitteli ja kysyi ja sanoi, että on tämmöinen mahtava uusi Alkotech-juttu ja että lähden nyt mukaan tähän. Mä sitä en varmasti lähde, että ihan saman tien tuuppasin ja tyrmäsin sen idea, että en lähde. No Sirpa sitten laittoi jotain muutaman slaidin siinä, jotain aineistoa ja mä sitten ihan vaan vilkasin niitä. Sitten oliko se seuraava päivä, mä olin mökillä tuolla Rautalammilla ja Sirpa aamulla laittoi semmoisen videon, joku suomalaisten tekemä esittelyvideo, missä ne pohti 19.9. se oli kuvattu se video. Ne pohti siinä sitä, että onpa tämä mahtava homma ja muuta, semmoinen puolen tunnin video. Ja jos mä tein väärin muista, niin Sirpa laittoi semmoisen viestin siihen, että katso tämä video, että lupaa, että katso tämä video alusta loppuun ja sano sitten, että et lähe. No mä sitten katoin sen alusta loppuun siinä ja sen video aikana sitten Sirpa tykitti niitä ääniviestejä tulemaan 7-8 kappaletta siinä ja mua nauratti sitten, että kun mä en ollenkaan pystynyt katsoa sitä videoa loppuun, kun koko ajan tuli niitä ääniviestejä ja mä kuuntelin niitä siinä välissä ja sitten Sirpan semmoinen iloinen ja rempsee ääni siinä ja sitten kun muistin meidän yhteydet tuolta OneCoin-ajoilta, niin mä sitten soitin Sirpalle saman tien, että no perhana, että lähdetään sitten kuitenkin, ja otin sen pienimmän mahdollisen paketin, 300-400, mitä se oli, ne 100 pylpyrät, sitten siinä päivä opiskelin itsekseni siinä, ja olin mielissäni, että no laitoin tämmöisen Sirpa mainost, että 100 pääsee mukaan, ja mä sitten sanoin, että no niin, että tässähän tämä nyt sitten meni saman tien, että 100 piti päästä mukaan, ja 400 jo mennyt rahaa. Sitten mä iltapäivällä kattelin siinä ryptotiliä ja muuta, että no olisi tuossa nyt 2 000 kuitenkin ryptotilillä tuossa, että ei tarvitsisi edes siirtää mitään, niin mä soitin Sirpalle, että no mitä siis mä nyt laittaisin kuitenkin sen 2 000 siihen ja sitten laitettiin ja siitä se lähti. Siitä olisi ollut, meniköhän sitä vajaa 3 päivää, niin mä olin pätevöitynyt siihen 1 000 siinä vaiheessa ja sitten siitä viikon verran, kun siinä meni, niin mä olin pätevöitynyt siihen 5 000, sitten tuli niitä muutamia muutoksia, jotka todettiin, niin kuin, että ne on välttämättömiä. Ja tässä Alkotech-hommassa, joka nyt on muuten viimeistä päivää, tänään kutsutaan Alkotech-nimellä, että se muuttuu nyt sitten 12. päivä. Se nimi, kukaan ei sitä vielä tiedä, mikä se lopullisesti tulee olemaan, mutta homma jatkuu tavallaan samana, mutta nämä nodet tulee tuotteena mukaan sitten. Okei, jatketaan tätä tarinaa hetki vielä, eli mä sitten pätevöidyn siihen 5 000 viikossa ja sainkin sen 2 kertaa ja sitten se muutettiin tosiaan, että se raja nostettiin sinne 10 000, niin sitten mä viikossa pääsin takaisin sinnekin ja nyt mulla on nyt tällä hetkellä 29 kykkiä kaiken kaikkiaan sanoisin, että ihan hyvältä näyttää ja nyt varsinkin nämä nodet, niin mä odotan innolla. Mä viime yönä heräsin 1 yöllä. Mun piti olla eilisessä Suomi-Zoomissa mukana, mutta mä nukahin ja nukuin 1 asti ja sitten heräsin täysin nukkuneena ja siitä lähtien mä oon tässä nyt ollut hutkinut menemään ja 5:30 asti aamulla opiskelin sitten node-hommaa ja kattelin, että mahtavalta näyttää kaikin puolin ja sitten lähdin taksiajoon siitä ja sillä reissulla tässä nyt tavallaan vielä ollaan, mutta nyt on kuitenkin kotona. Kyllä tämä on ollut hieno matka ja hieno reissu. Mä oon nyt ollut tosiaan 25.9. mä sitten niin kuin lopulta lähin. Ja
Eli mitä tässä nyt on sitten, onko tässä nyt niin kuin 7 viikkoa vajaa, niin tota, reilu. Mutta on ollut kyllä mukavaa. Joo, tosi mahtavaa. Tero on tehnyt tosi paljon töitä ja onnistunut tosi hyvin luomaan ison organisaation jo ja tehnyt valtavasti liikevaihtoa. Eli no niin, nyt voi jo siis lähteä mukaan, että pitäisikö tässä vielä jotain esitellä. Tuossa tuli tärkeä. Mutta tehdäänkö sille, että oikeasti tähän kannattaa lähteä mukaan tässä vaiheessa nimenomaan vielä, kun ei ole vielä varsinaista launchiakaan ollut tulossa 12. päivä. Näytti äsken, katoin, sivut näytti olevan edelleen auki, vaikka niiden piti mennä kiinni 12 tänään, mutta tota, siellä nyt on sitten epästabiilisuutta varmaan mukana, että ei kannata nyt ainakaan mitään hirveitä muutoksia siellä alkaa tekemään, että ne ei välttämättä sitten mene sinne enää sinne uuteen platformiin, mutta tosiaan, niin jos tässä nyt on tässä ryhmässä semmoisia, jotka ei ole mukana tai on mukana, mutta ei ole niinku tehnyt mitään, niin suosittelen vahvasti sitä, että tota, tosiaan tehdään tätä suosittelumarkkinointia. Mä en halua käyttää sitä sanaa pyramidi tai MLM, mikä on vähän niin kuin kirosana monelle ihmiselle. Käytetään mieluummin suosittelumarkkinointia. Suosittelumarkkinointi yhdistettynä tähän Node-hommaan, niin mä sanon, että me tehdään historiaa, että tämä lohkoketjuhomma tulee olemaan niin kuin tulevaisuuden juttu. Että me ollaan nyt siinä vaiheessa, kun silloin 2010 vuoden alussa ihmeteltiin, että mikä hito on Bitcoin. Aivan, juuri näin. No niin, me ollaan Teron kanssa kumpikin yhtä monisanaisia, mutta jos mä nyt jatkan perusesittelyllä tässä ja pääset sitten kertoa vähän lisää vähän ajan päästä lohkoketjuista. Joo. Hyvä, kiitos tosi paljon, mahtavaa. Voi äänenkin varmaan laittaa sitten, jos se rupeat hönkäilemään sieltä kovasti. No me ollaan nyt jakamaan ruutua ja mä haluan, nyt me ollaan tässä infossa täällä näin menossa, niin nyt näkyy siellä ehkä ruutu. Joo, näkyy varmaankin. Ja tässä ollaan nyt tänään, ja mä haluan kuitenkin lähteä sillä tavalla liikenteeseen, että mä haluan ottaa tämän seuraavan asian. Jaha, mulla tässä näkyy joku linkkijuttu, mikäs lienee tässä nyt näkyy, otapas nyt, ja se näkyy varmaan täällä. Otan tämän tästä pois, tämä häiritti. Eli toisin sanoen, nyt kun me täällä kerrotaan näitä asioita, niin me kerrotaan omista kokemuksista, me ei olla mitään investointisuosittelijoita tai investoijia, eikä tällaisia näin, vaan me ollaan itse otettu omat riskit, ja tässä ei pidä pitää tarjouksena tätä tai lupauksena tuloista, tai että me oltaisiin mitenkään vastuussa sinun riskeistä. Eli sinä vastaat omista päätöksistä, mitä teet ja mitä olet tehnyt, ja mitä tässä keskustelussa tapahtuu ja tässä palaverissa, eikä me ollaan vastuussa myös siitä, jos yritys muuttaa jotakin toimintamalleja. Tämä on tämä vastuuvapauslauseke, ja me kaikki eletään tässä maailmassa juuri näillä vastuuvapauslausekkeilla, että päästään eteenpäin. Ja tässä näin nyt ollaan, niin kuin sanoi Tero, että nyt olisiko sulla semmoinen tunne, tai oliko sulla semmoinen ajatus, että voi vitsi, kun olisi saanut niitä bitcoineja silloin aikaisemmin. Mulla on ollut se, mulla ei ollut niitä, mä en nostanut niitä 10 sentillä, mutta mä kuulin niistä silloin tietoisesti, että ahaa, se on 200, Bitcoin arvo on 200. Ja mulla oli 5 000 silloin rahaa jemmässä, kun mä olin myynyt suurin piirtein kaiken irtaimista, kun mä lähdin tota, niin, Dimitrin kanssa vähän hellustamaan niin sanotusti, ja mentiin naimisiin ja niin edelleen. Niin lähdettiin sitten sinne semmoiselle pitkälle reissulle, ja mä pistin ne rahat sitten jemmaa ihan toiseen bisnekseen, ja se oli vähän huono bisnes. Jos olisin pistänyt sen 200 bitcoineihin sen 5 000, niin aika paljon olisi ollut rahaa, mutta aina voi jossitella. Eli jos olet miettinyt samalla lailla, jos sä etsit jotakin semmoista elämää muuttavaa mahdollisuutta, tai jos sä haluat niin kuin saada päästä käsiksi tämmöisiin passiivisen tulovirtaan, tai haluatko vielä olla tekemisessä tämmöisen hyvin perustetun, vahvan yhteistyökumppanin kanssa, jos sä vastaat näihin kyllä, ainakin yhteen näistä, niin silloin tämä mahdollisuus voi olla sua varten. Ja mä haluan tässä nyt näyttää, että Bitcoin oli täällä. Silloin, kun se oli silloin 2010-2008, milloin se lähti liikenteeseen ja ihmiset teki tietokoneilla näitä juttuja ja sen jälkeen se muuttukin ihan mahdottomaksi touhuksi. Ja nyt me ollaan niin kuin täällä. Bitcoin on aika korkealla, eli kryptovaluutta on varmaan kaikki kuullut tästä näin. Ja, mutta se, että kun me ei tiedetty silloin, me ei tajuttu silloin, ei ehkä kukaan meistä tajunneet ja ei tajunnut tässä yrityksessäkään monet ja niin mitä me tehtiin silloin? No me tehtiin silloin, kun me tultiin sitten sieltä häämatkalta ja muualta, niin
meillä oli bitcoineja jemmassa, ei sen takia, että me niin kuin saatiin niitä semmoisella vaihdon välineenä, niin me mentiin ja ostettiin tuossa vaiheessa itselle huonekaluja. Ja me ollaan täällä kotona nyt näiden bitcoinilla ostettujen huonekalujen kanssa, ja ne on aika arvokkaita nykyisin, kun silloin oli 700 bitcoinin arvo, ja nyt se on 62 000. Eli meillä on 300 000 dollariarvoiset huonekalut täällä, tämä Ikean pöytä täällä näin, missä mä nytkin olen. Eli, mutta mistä me voitiin tietää? Ei voinut tietää. No nyt on ihan uutta teknologiaa kehitetty. Me ollaan uuden teknologian kanssa tekemisissä, ja mä kerron lyhyesti, miten se tapahtuu. Se on hyvin yksinkertainen kuvio. Mutta mitä me täällä tehdään? Me ollaan täällä puhumassa teille tästä mahdollisuudesta, jos et ole vielä kuullut vai haluat nyt tarkentaa, että mistä tässä on kysymys. Me kasvatetaan tätä yhteisöä, kun nykypäivänä yhteisö, porukka on päivän sana. Jos ei ole yhteisöä, niin ei ole oikein mitään. Eli sillä meillä mennään eteenpäin, luodaan yhteisöä. Tavoitteena on, niin kuin Tero sanoi, että hänellä on nyt 29-kykkiä ykköstasossa. 29-kykkiä, eli KYC, Know Your Customer, eli tunnistautunutta ihmistä. Todellista ihmistä, jotka on mukana hänen ykköstasollaan, jotka hän on tuonut. Niin meillä on tavoitteena tässä yrityksessä vähintään se 1 000 000 KYC:tä rakentaa aika nopeastikin. Ja sitä kautta me saadaan niin kuin valtavasti tätä tietokonepoveria tähän hommaan, niin mä siirrän tämän nyt. Ja sitten meillä saadaan suurempia bonuksia, ja sitten se yhteisö kasvaa, ja taas se menee eteenpäin. Ja näin tämä homma menee. Ja mistä on kysymys? Mitä tuotteita meillä on? Meillä on Node, se on meidän tuote. Eli se on tuote, joka on uutta teknologiaa, eli solmuja, puhutaan solmuista, me puhutaan nodeista, se on helpompi. Solmut, niistä tulee mieleen, että on langat on solmussa ja se ei ole ihan hyvä homma. Sen varmaan tietää Seijakin täällä, kun kutoo aika paljon. Ei ole kiva mennä eteenpäin, jos langat on solmussa, mutta nyt nämä on niitä solmuja siellä lohkoketjussa. Ja lohkoketju on tätä päivää. Tero, voisitko sanoa lyhyesti lohkoketjusta ihan semmoisen, että mitä se oikeasti lohkoketju on? Lohkoketjuja on erilaisia, ja niitä on Bitcoinilla omansa, Ethereumilla omansa, ja tosiaan Bitcoin ja Ethereumilla ne suurimmat, samaten sitten nykyään Binancella on sitten, niin kuin sanotaanko, edullisin niistä, ja lohkoketju tarkoittaa suomeksi sitä, että laitetaan kaikki semmoiseen julkiseen tavallaan yhteen pötköön, semmoiseen yhteen janaan, kaikki tapahtumat. Sieltä löytyy ihan aikojen alusta asti esimerkiksi Bitcoinin lohkoketjusta, kelle on, mihin osoitteeseen on ensimmäinen Bitcoin tai sen osa mennyt ja mistä osoitteessa se on lähtenyt ja niin poispäin. Että milloin tahansa sieltä päästään tarkistamaan näitä transaktioita eli tapahtumia, mitkä liittyy siihen lohkoketjuun. Nyt tässä me puhutaan tässä meidän nykyisessä nykyisin sanottuna Alkotekissä, mutta tulevaisuudessa ehkä Connect tai mikä nyt onkaan, niin me puhutaan niin kuin Win-lohkoketjusta, joka nyt ainakin tällä hetkellä näyttäisi olevan osa tätä Ethereumin lohkoketjua, mutta sekin voi vielä muuttua ja meillä voi olla väärä käsitys asioista, että me ei niin kuin tavallaan haluta mennä kovin syvälle tähän lohkoketjujuttuun. Mä voin ottaa hyvän esimerkin siitä, että lohkoketju on jo keksitty, se on keksitty yli 10 vuotta sitten, sitä on tehty silloin Bitcoinin alusta alkaen, ja lohkoketju on siis jo keksitty, niin miksi meidän pitäisi millään lailla epäillä tai epäröidä sen keksityn asian käyttöä, koska ajetaan me polkupyörälläkin, vaikka siinä on renkaat, eikä me mietitä niitä renkaita, että kuka ne on keksinyt tai miten ne toimii. Ja hyvä esimerkki on esimerkiksi mikroaaltouuni, jos sulla on mikroaaltouuni, niin niitä löytyy tosi monen merkkisiä, tosi monen kokoisia, tosi monenlaisia, mutta kaikissa on sama toimintaperiaate, eli jos sä pistät sinne kupin vettä ja annat sen 2 minuuttia hurruuttaa siinä, niin se tarkoittaa sitä, että se vesi kiehuu siellä sitten, ja et sä siinä rupea sen kummemmin miettimään, että mitenköhän tämä vesi nyt alkoi kiehumaan, että mitkä molekyylit siihen säteilytettiin, ja minkälaista tämä mikroaalto on, ja niin poispäin. Et ihan samalla lailla, niin tämä lohkoketju, niin se on tämmöinen todistettu tapahtuma, mikä tapahtuu, mihinkä tullaan viemään ihan kaikki. Sinne menee vuokrasopimukset, kaikki sopimukset yleensä. Sinne menee siis niin kuin ihan, voi sanoa, että lähes kaikki, mitä täällä tehdään ihmisten välillä,
olevia asioita, niin ne viedään sinne. Ja sitten kun puhutaan decentralizingista, eli sanotaan, että tämmöinen niin kuin hajautettu verkko, hajautettu lohoketju, tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että maailmassa on miljardeja tietokoneita, jossa sitten tämä lohkoketjun tietty osa löytyy ja kopiot ja mirror imaget niistä lohkoketjuosista. Eli jos vaikka maanjäristys tapahtuu jossain paikassa, että koneet hajoaa siellä, niin kuitenkin se lohkoketju säilyy, koska se on pilkottuna niin miljoonille eri tietokoneille. Ja tämä myöskin sitten estää sen, että kukaan koskaan ei pysty väärentämään tai piilottamaan yhtään mitään lohkoketjussa. Että se on siinä mielessä niin kuin kiva juttu. Joo, no niin, se oli hyvä selostus, että ymmärretään enemmän lohkoketjusta. Mutta jos rehellisiä ollaan, niin mullakin on tämä kännykkä. Mä oon tätä kännykkää käyttänyt vuosikausia jo. 90-luvulla, kun tuli kännykät, niin mä ostin ensimmäisen kännykän, kun mä lähdin Budapestiin. Mulla oli siellä bisnestä ja mä ostin kännykän ja se auttoi siellä sitten tehdä sitä hommaa. Ei mä tarvitse tietää, miten joku toimii, me vaan tiedetään, että se toimii. Ja nyt mä haluan näyttää, että meillä on nämä tuotteina on nämä nodet, niin nyt meillä ensimmäinen tuote on tällainen vihreän energian tuote. Eräällä tavalla se tarkoittaa sitä, että nyt vapautetaan energia sähköjohdosta ja sitten tehdään tällä lohkoketjun avulla. Älä kysy multa miten, mutta näistä tapahtuu. Insinöörit ja fiksummat tietää sen, miten se tapahtuu. Me ollaan rakentamassa tätä yhteisöä. Ja nyt mä haluan näyttää, että miten tämmöinen node, kun me saadaan se koneelle, niin miten se käytännössä toimii. Meidän jenkkipääjohtaja, presidentti Stephen Miller näytti sen, ja mä en tiedä, näettekö te tai kuuluko yhtään mitään. Tärkeintä, että näkyy. Kuulla ei tarvis, mutta näkyä pitäisi. Niin hän näyttää tässä just parhaillaan, että miten se toimii. No niin, tässä näytetään sitä ohjelmistoa, miten se minkä näköinen se käytännössä on. Eli Stefan just näytti, että se pani tuosta Activate Miner, tässä nyt täällä lukee näin. Ja se pani sen päälle, eli siinä on louhinta ja se node toimii siellä sinun tietokoneella. Tämä on yksinkertaisen näköinen applikaatio. Tässä ei tarvitse painaa Activate ja That's it. Eli yhdestä nappulasta painetaan. Tässä se näyttää, kun se menee sieltä ulos, ja sitten se näyttää, kun se tulee takaisin tänne näin. Että se laittaa sen päälle. Nyt se on inactive, ja sitten se painaa täältä, vaihtaa verkon vauhdin fastiksi, ja sitten se näyttää, painaa Activate. No niin, näin se toimii. Pari napin painallusta, jokainen meistä osaa se. Ja meillä on siis tuo vihreä energia, joka vapauttaa sen sähkön sieltä sähköjohdosta. Ja sitten meille tulee toinen switch. Switch-node on semmoinen, että kun lohkoketjussa siirretään, se on ehkä tunnettu, että siirretään kryptovaluuttaa kryptosta kryptoon, fiatista kryptoon, kryptosta fiattiin, niin meille tulee tämmöinen switch-node. Ja se on aivan mahtava. Eli sulla periaatteessa voi olla vaikka tämmöinen ihan vaan niin kuin mulla on tässä, tämä on tämmöinen kryptovaluutta, visakortti, että jos mä menen vaikka, sanotaan nyt vaikka, että mä menisin sinne Ikeaan, niin mä voisin taas ostaa täällä on bitcoineja. Mä nyt en raski ostaa sieltä niitä, koska bitcoinin arvo nousee, mutta periaatteessa voisin sitä kryptoa, olkoon sitten täällä mitä tahansa, vaikka sitä green tokenia täällä tai nodeja, green kolikkoa, kun se on valmis, niin sitten mä voisin sillä ostaa sitten jotakin, tai vaihtaa sen bitcoineksi tai jotenkin. Mutta että se on nykypäivä, että voidaan kryptovaluutalla maksaa kortilla. Siinä ei mitään kummallista. Ja sitten meille tulee tällainen. Ja sitten siellä on itse asiassa pipelineissa, niin siellä on hyvinvointinode, tämmöinen kuin blue node. Sitten on tämmöinen liberty node, joka vapauttaa meidät esimerkiksi näiden, miten mä sanoisin, näiden suurien mediajättien, niin kuin Facebook tai Google tai YouTube tai jonkun tämmöisen vallasta, että me omistetaan itse omaa. Tuotanto, kun me laitetaan sukukuvia sinne, niin yhtäkkiä Facebook omistaa kaikki meidän kuvat. Niin nyt tämmöisessä lohkoketjussa tämä Liberty vapauttaa sen niin, että me omistetaan itse ja on siellä paljon muitakin tekijöitä. Ei mennä sen syvemmin niihin tuleviin projekteihin, koska meillä alkaa huomenna tämän Connect-yrityksen viralliset tämmöiset projektiesittelyt, mitä tuotteita meille tulee. Ja ehkä yksi, mikä on minua kiinnostaa, on se kultanode. Eli kulta pidetäänkin siellä maassa, mutta se kuitenkin niin kuin saadaan auditoitua jotenkin, että sä omistat sen kullan siellä maassa, sen kultatokenin, ja se on ihan konkreettinen.
tämmöinen, miten sanotaan, sä omistat niin sen, sitä ei nosteta sieltä maasta ollenkaan, minusta se on aika mahtavaa. Näin. Ja nyt mä haluan näyttää tämän Connect-yhtiön ehkä tunnetuimman tai varmasti tunnetuimman menestystarinan. Eli kun Connect on toiminut 5 vuotta ja se on rakentanut näitä systeemejä, ja tässä on tämä Gaala. Ja Gaala on itse asiassa tämmöinen nettipeli, mutta tässä näkyy, että kun se lähti liikenteeseen vuosi sitten lokakuussa, se peli lähti vähän aikaisemmin liikenteeseen, pelifirma tuli tähän yhteyteen tälle Connectin puhumaan, että voitaisiko me saada nämä kaiken maailman pelit, mitä netissä pelataan, no voitaisiko ne saada lohkoketjuihin? No, ne rupesi kehittämään sitä alustaa, ja se valmistui se alusta, tämä Green oli se, niin kuin se niiden vauva, jolle alustalle ne rakensi tämän Gaala-pelin ja systeemin, ja samalla tässä on tätä Gaala-tokenia on louhittu tällä nodella, Gaala-nodella, ja nyt sen tokenin arvo, niin no, alussa joku osti täällä heti näin, kun vuosi vaihtui, ne osti täällä, ja näin se on mennyt eteenpäin ja noussut, ja nyt se on ihan hurjassa nousussa, ja tämä on samannäköisen käppyrä kuin Bitcoinillakin, mutta tämä on vaan nytten reilun vuoden mittainen. Ja meille Greenillä todennäköisesti voi käydä samalla lailla, kun me tehdään tätä hommaa. Eli tämä on semmoinen ihan tyypillinen juttu. Ja tässä on nyt tärkeä muistaa, mä haluan heti opettaa, että kun monet on sellaisia, että kun mä oon opetettu siihen, että okei, me ostetaan nyt vaikka 2 000 paketti, ja sitten me aletaan saamaan siitä sillä nodeilla niitä tokeneita, me saadaan muitakin bonuksia siellä lohkoketjussa, kun mä robotti siellä toimii kätevästi siellä tietokoneen kautta siellä lohkoketjussa, niin sen arvo voi nousta, niin se voi vaikka tästä nousta nytten niin pikkasen, niin jollekin tulee, että hetkinen, mähän myyn heti, mä sain näin mahtavat voitot tästä, mä sain 3 000 voittoa, voi vitsi, mahtavaa. No sitten kun se lähtee kasvuun, kun se tulee tunnetummaksi, niin joku ajattelee, että voi vitsi, hitsikö en myynyt tuolla, kun se oli 40 senttiä ja, tai 0,04. No sitten kun se lähti taas tulemaan alas, niin sitten täällä joku, että ei vitsi, nyt tämä tulee ihan pohjaan, tämä loppuu koko homma ja siinä porukat taas myi. Mutta nyt ollaan täällä. Ja täältäkinhän se varmaan tulee vähän alas ja sitten se lähtee taas tänne näin. Eli meidän täytyy ottaa tämmöinen 2 vuoden, jopa 5 vuoden tämmöinen tähtäin siellä, että emme myy heti niitä juttuja pois. Ja meitä kannustetaan itse asiassa vähän säästämään näitä tokeneita. Mutta tämä on se asenne, millä tätä hommaa tehdään sitten täällä kryptovaluuttamaailmassa. Ja nyt mä haluan näyttää tämän tästä Alkotekistä mun, miten se homma toimii. Miten sä voit ensinnäkin tienata, kun sä rakennat tätä tiimiä. Niin mulla jäi kyllä kaalasta kauheasti sanomatta nyt, kun se Node maksoi silloin aluksi 500. Ja nyt se maksaa lähes $30,000 yksi node. Eli sen noden arvo kasvaa. Ja sä voit sitten myöhemmin myydä ne nodet pois, jos sä haluat. Mutta kukapa haluaisi myydä arvokasta lehmää, joka lypsää kultamunia harva se päivä. Ja tässä on nyt mun back officesta tämmöinen kuvakaappaus, kun mä en tiennyt, että lähteekö ne, meneekö se nyt just kiinni, kun siellä alkaa Jenkeissä olla aamu, niin todennäköisesti ne koodarit nappaa se ohjelma ja pistää kiinni meidän sivut, niin kuin on sanottu, että tänään ne menee kiinni. Niin tässä on nyt sillä lailla, että miten me tehdään? Mikä minua innosti oli se, että kun Staffan soitti mulle, tai itse asiassa miten mä lähdin mukaan, kun Terolla ei niin pitkä tarina, mä unohdin kertoa sen, kun Dimitri, minun puoliso, oli sellainen, että se soitti Aaron Steinkellerille suoraan Dubaihin, tietenkin äly jollakin apilla, ja kyseli, että miten bitcoinit menee. Ja sitten Aaron sanoi, että joo, ihan jees, mutta nyt on tulossa mahtava juttu, tämmöinen node-juttu, että sun pitää lähteä tähän mukaan, sun pitää ymmärtää, että tämä on tulevaisuutta. Ja sitten mies sitten, että joo, että olisi kyllä kiva, että kun siinä on verkostokin mahdollisuus, kun meillä ei ole mitään verkostoja rakennettu vähän aikaa ollenkaan, niin olisi kiva kyllä sellaista. Ja mä en ollut niinkö ollenkaan kiinnostunut siinä, että no tee siihen näitä hommia, että mä teen muita juttuja. Ja tota niin, kuitenkin sitten sitten hän muutaman kerran netisti aina kyseli multa, että no katsottaisiko nyt, että en mä nyt joudu, mulla muuta tekemistä. Ja sitten katsottiin lauantai-iltana, kun tultiin saunasta, että mä vähän olin rennolla mielellä ja hellyin siinä. Sitten no katsotaan. Ja se rentous kyllä loppui aika nopeasti, kun mä aloin katsoa sitä webinaaria sitten ja mä tajusin jotenkin, että tästä tulee iso juttu. Kello oli 6, kun me alettiin katsoa ja vartti 7 me oltiin jo mukana otettu tämmöinen triplasetti sieltä, minkä Terokin sitten otti silloin heti. Näin. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että kun me rakennetaan tätä tiimiä, nyt tässä on tämä tuupi, tämä Valakonen valtatie, voisiko sanoa, niin valtatie tai tien päässä on
on vasen pää ja oikea pää. Kaikki tiet päättyy näin. Mä sanon tätä tuubiksi. Tämä on power line tai one line. Niin nyt täällä näkyy, että täällä on näitä jäseniä olisi ollut 7000 ja risat, ja pisteitä on tullut tänne näin. Ja täällä toisella puolella 15 000–16 000 jäsentä, ja tämän verran on pointseja. Yksi piste on nyt tällä hetkellä keskimäärin, niin kuin sen voisi kertoa kahdella, niin tulisi dollarit siihen eteen. Ja tämä oli se kuva, ei semmoinen kuva, jonka mä nappasin. Ja sitten tässä näkyy nyt esimerkiksi tässä lokakuuta, niin tässä on sitten loppuviikon pistemäärä on 200 000 ja toisella puolella 220 000 ja porukan määrä on kasvanut hurjasti. Eli kaikki me rakennetaan tätä samaa tuubia, tätä samaa porukkaa, one line, eli yksi linja vaan on. Viimeinen ihminen menee ensin oikealle ja sitten vasemmalle, aina vuorotelle vasemmalle, oikealta, oikealle, vasemmalle. Se systeemi automaattisesti laittaa ihmiset sinne tuubiin tai sinne linjaan, siihen yhteen linjaan. Ja tässä ei ole olemassa mitään tämmöisiä binäärejä, että sä saat jonkun sisäjalan ja sä et saa mitään apua kenestäkään. Tässä sä saat valtavasti apua, kun kaikki rakentaa samaa linjaa. Ja tämä on aika sensaatiomainen. Ja sen takia tässä pystyy nopeasti pääsemään aika kivoihin tietysti. Mekin päästiin heti eka viikolla, kun me alettiin tekemään, niin siinä oli yksi täysviikko ja muutaman päivän ylimääräistä, niin päästiin siihen 1000 tienestiin. Ja sitten kun systeemi vähän kehittyi, niin piti koko ajan vaan enemmän ja enemmän tehdä sitä tuotemyyntiä. Niin sitten me ollaan päästy siihen, ollaan otettu sitten se 5 kertaa se 1000 sieltä, tai se 1000 yläraja on ollut se meidän viikkotienesti. Ollaan nostettu ulos, saatu bitcoineina, ja minusta tämä on hyvä, kun monet yrittää sijoittaa bitcoineina, ne ostaa siitä palakallaan vähän sen, niin kuin minunkin läheiset ihmiset ostaa aina jonkun pikkusumman kerran kuukaudessa bitcoineja, niin meillä on kiva, kun me saadaan niitä palkkia niitä bitcoineja, niin tarvii ostaa niin kuin euroilla niitä bitcoineja. Pakko onhan nyt periaatteessa sijoitettu tähän vähän pari tonnia, vähän risat, ja lähdettiin liikenteeseen, ja se on hyvä määrä. Ja nyt mä haluan näyttää sitten sitä, miten se online bonusjärjestelmä toimii. Tästä, että miten sä tienaat tässä one line. Se lähtee sillä tavalla niin, että kun sä esimerkiksi 100 paketilla sä voit vaan nähdä asioita, mutta sä et pysty tienaamaan tästä verkostosta. Mutta 500 paketilla, ja jos sulla on 2 500 pakettia, niin sitten sä voit päästä semmoisen tienistiin, että sä voit päästä maksimi 250 viikossa USDT:tä. Niin sulla on itsellä 500 pakettia ja sitten sulla on 2 ihmistä 500 paketilla siinä, jonka sä oot henkilökohtaisesti tuonut, niin silloin sä pystyt saamaan 250 viikossa. Ja sitten 500 paketilla vielä, jos sulla on 4 henkilökohtaisesti 500 paketilla tuotu, niin sä voit päästä 500 viikkotienesti. Mutta tässä on tietyt ehdot, mä selitän ne kohta. Tonnin paketilla, kun me lähdettiin tällä tonnin paketilla ja otettiin sitten pienempiä paketteja, niin me päästiin siihen 1000 maksimi viikkotienestiin. Ja jokaisessa paketissa on, paitsi satasessa, on niin kuin 1/2 pisteitä, mitä se maksaa. Eli tonnin paketissa on 500 ja 500 paketissa 250. Ja mitä enemmän sä myyt itse näitä paketteja sun henkilökohtaisissa kontakteissa, eli ykköstasolle niin sanotusti, sä itse kerrot tästä ja ne ostaa tämmöisen paketin, niin sä kerrytät tätä pistemäärää personal line reward pointsia, eli henkilökohtaisia linjapisteitä, jotka kaikki pisteet menee sinne kaikkien yhteiseksi iloksi, mutta näillä sä pätevöidyt näillä henkilökohtaisilla myynnillä näille palkkatasoille erillä tavalla. Eli sä voit itse valita, mille palkkatasolle sä pyrit. No täällä on tämä 2,5 tonnin paketilla, mihin Tero kertoi pääsemässä, ne oli tämä 5000 viikossa maksimi. Ja siihen tarvittiin tämä 10 000 edestä myynti, eli käytännössä noin 20 000 euron edestä henkilökohtaista, eikö dollari edestä myyntiä näitä paketteja. Mutta 25 tonnin paketilla sä voit päästä itse 25 tonnin viikkotienestiin, ja se vaatii, että sulla on vähintään 21, ja se myynti on ollut se 25 000 PLRP:tä. Tämä on nyt se tuubi, eli se yksi linja, niin tämä on nyt se bonusjärjestelmä sitä varten, tämä. Ja sitten, eihän se todella tähän, ja tämähän on ihan pieni, tämä on niin kuin meillä on sanottu alusta asti, että tämä on sitä taskurahaa. Tämä on niin kuin sellainen sisäänheittosysteemi, tämä on helppo ymmärtää, kun kaikki rakentaa kaikkien tiimiä yhdessä. Tämä on sisäänheitto bonusjärjestelmä.
Mutta mä haluan vielä näyttää kuitenkin tästä bonusjärjestelmästä sen, kun meillä on täällä tietyt ehdot. Niin nytten ne, jotka rakentaa, niin periaatteessa nehän saa kaikki pointsit niin kuin talteen. Mutta tässä on se, että kun ne, jotka rakentaa näin kaikille, niin siitä niin sanotusti spillover, eli ne, jotka eivät välttämättä rakenna koko ajan, ne rakentaa vaan vähän aikaa, niin ne saa 25% sinne heikommalle puolelle pointseja. Näin. Ja ne, jotka rakentaa ja niiden tiimi kasvaa, eli se riittää sitä, että ei tarvitse koko ajan itse ykkösetua, vaan sä koulutat sun tiimiläisiä ja autat heitä. Sitähän me nyt tässä periaatteessa tehdään. Toki mulla on omia ykkösiä tuotu, kutsuttu tänne ja näin. Kaikki on kutsunut kavereita. Niin näinhän tämä lähtee, tämä yhteisö kasvaa. Niin tässä nyt on malli. Tässä on sun sponsori näin, ja sä oot tässä tämä A. Ja miten ne pisteet menee? Eli sä oot A, sä lähdet jollain paketilla mukaan. Sanotaan, että tonnin paketilla tässä on niin kuin laskettu, että otettu klassikki, eli tonnin paketti. Eli tulee 500 LRP:tä aina joka kerta siitä paketista. Nämä laatikot on eri henkilöitä, jotka on nostanut tämän tonnin paketin. Ja A on ottanut tämän AC. Eli täällä kaksi on täällä A:n oikealla puolella ja sitten kaksi on täällä AB ja AD, kaksi on täällä vasemmalla puolella. Ne on menneet sinne näin, ne henkilöt. Ja sitten täällä on muiden kavereiden tuomia porukoita. Ja näinhän niitä tulee sitten. Niin, tässä nyt on laskettu, että täällä on täällä raitissa 4000 LRP:tä, koska täällä on paketteja sen verran. Eikö raitti on täällä? Eli 8 pakettia. Ja lefti on täällä. Eli täällä on 3500 LRP:tä. Ja tämä lasketaan sitten sille, että kun sä oot itse tuonut ne ihmiset, niin sä saat täydet pointsit siitä. Eli sä oot tuonut kaksi vasemmalle tai tonnin paketilla, josta tulee 500 pistettä paketista, ja kaksi oikealle. Ja sitten 25% tulee sitten tästä spilloverista, eli 125 ja 125. Niin siinä tulee yhteensä näitä pisteitä tällä tavalla näin. Eli ne, jotka rakentaa, ne tienaa, pääsee niin kuin nopeasti niissä palkkaportaissa ylöspäin tässä tiimin rakentamisessa. Eli tämä on vaan tämä taskuraha sisäänheitto bonusjärjestelmä. Sitten me lähdetään oikeasti tienaamaan ihan kunnolla, kun me tämä systeemi ollaan menty läpi. Tai tämähän automaattisesti pyörii. Eli tässä on nyt nämä meidän paketit, mitä meillä on ollut. Ja mä tiedän, että meille tulee erilaisia paketteja. Eli tämä starttipaketti oli semmoinen, että siinä pääsee vähän opiskelemaan ja oppimaan näitä asioita. Ja siitä tulee kuitenkin pisteitä vähän sinne linjaan, mutta sillä ei pääse vielä tietysti. Eli se on sellainen katselupaketti. Tämä VSA-paketti, niin se maksaa siis 500 USDT, eli noin 500 dollaria, vähän vähemmän euroissa. Ja siinä on 250 pointsia. Sitten on klassikki, ja tämä pikkipaketti on sellainen, että tämä on hyvä paketti. Nyt kun me aletaan tekemään nodeilla työtä, niin saa hyvän paketin, jossa on niin kuin kunnolla se node niin kuin full node nähtävästi. Meillä on näin sanottu, että 2 tonnin paketti on hyvä. Ja sitten meille tulee olemaan 10 tonnin paketteja, jopa 50 tonnin paketteja. Ja sitten meillä on nämä win rewards. Eli nyt kun ne pannaan ne kaikki rahat sinne lohkoketjuun, nyt kun tämä laiva nyt nostetaan täältä vedestä pois ja pannaan takaisin, niin kaikki tiedot on siellä win lohkoketjussa, jota tämä Connect-yritys on nyt kehittänyt. Ja kaikki rahat, kaikki myynnit ja maksut menee sinne lohkoketjuun. Eli sen takia meillä täytyy olla se KYC, koska sä et voi ostaa tästä yrityksestä mitään tai ainakaan käynnistää, jos ei sulla ole sitä KYC:tä. Eli yritys haluaa tietää, että kuka siellä on ostamassa sitä, mitä ostaakaan. Ja mun käsittääkseni tilanne on nyt se, että ne, jotka ovat ostaneet paketin, mutta jotka eivät ole vielä saaneet KYC:tä tehtyä ennen 12.11., he eivät saa sitä nodea käyntiin ennen kuin se KYC on tehty. Heille todennäköisesti tulee sinne sähköpostilla se viesti, se node tulee sinne sitten heille, kun pitää olla oikeat sähköpostit. KYC nyt ei ole mikään mahdoton homma, siinä lähetetään vain ID-kortin molemmat puolet ja selfie, jossa pidät ID-korttia kädessä, ja se on lähinnä siinä. Sitten myöhemmin voi lähettää sähkölaskun tai tiliotteen sinne, joka sitten todistaa asuinpaikan. Aivan hyvä välipointti siinä. Eli se on todellakin helppo, se on rutiinihommaa. Eli sä voit sitten ansaita täältä lohkoketjusta, mutta vain sillä tavalla, että sulla on joku paketti ja sä pidät sitä aktiivisena vähintään 6 tuntia päivässä. Ja mitä pitempään pidät, sen paremmin olet aktiivinen, eli voit tienata enemmän. Että
että se 6 tuntia on vaan minimi. Ja mä haluan pikkusen näyttää tämmöisen välikuvan tähän näin, että kun sä tuot kavereita, niin tässä on tämmöinen ystävälohkoketju. Ja sitten kun kaverin kaverit ja jotkut muut tuo kavereita, niin sitten on niin kuin tämä koko yhteisön lohkoketju. Jokainen ihminen on niin kuin yksi lohkoketjun palikka, palanen siellä näin. Ja sitten ne kaikki ne friendit liittyy sitten niin kuin siihen sinuun ja sitten jonkun toisen, mutta me ollaan kaikki siinä mukana siinä lohkoketjussa. Mulla on muutama tiedustelu sitä, että, tai sanonut, että eihän lähde tähän sen takia, että kun tämä kuluttaa niin kauheasti sähköä, niin se on niin kuin ihan täyttä tuubaa. Se sähkön kulutus liittyy siihen Bitcoinin lohkoketjuun, joka on niin monimutkainen, pitkä ja raskasti jo tällä hetkellä, kun alle 2 miljoonaa Bitcoinia on enää louhimatta, niin yhden Bitcoinin louhinnassa menee semmoisen pienen valtion verran sähköä. Mutta tässä meidän Winnode-lohkoketjussa ei todellakaan ole niin raskas tämä rakenne kuin jossain Bitcoinissa. Eli se tietokone, mikä sulla nyt sitten sen 6 tuntia vähintään päivässä hurisee siellä, niin se vie tasan saman verran sitä sähköä kuin että se olisi vaan päällä. Niin. Että ei se, niin kuin se prosessi, että se ohjelma siinä pyörii ja verkko käyttää sun tietokoneessa olevaa laskentatehoa, niin se ei lisää sitä sähkönkulutusta yhtään millään tavalla, että sä edes huomaa, että se tietokone mitään kuluttaa. Että ihan normaalisti, jos sulla on tietokone päällä päivän, niin minkä verran se kuluttaa? Ehkä 20 senttiä niin kuin koko vuorokausi. Tämmöisellä kotikonesysteemillä niin ei tarvitse edes mainita mitään sähkönkulutusta. Niin just, eli toi ihan hyvä pointti, että todellakin tämä ei kuluta yhtään sen enempää. Meillä opetetaan tämä bonusjärjestelmä tosi, tosi tarkasti, mutta tämä on niin kuin tämä perusasia. Ja sitten mennään seuraavaan, ei se tähän jäänyt. Eli aina kun siellä tapahtuu siellä Win-lohkoketjussa toimintaa, eli siellä ostetaan paketteja, siellä nostetaan rahaa, siellä tehdään jotakin actionia, mitä siellä meille annetaan niitä tehtäviä, niitä on vaikka minkälaisia, niin jota se tietokone hommailee ja tekee. Niin näistä bonuksista, mitä päivittäin tapahtuu, niin 50% pistetään niin sanotusti tähän päiväpooliin, viikkopooliin 20% siitä liikevaihdosta tai toiminnasta, kuukausi pannaan 15 ja vuosittaiseen 10 ja sitten pitkäaikaiseen niin 5% siitä liikevaihdosta, mitä siellä tapahtuu siellä lohkoketjussa. Eli sä pääset näihin isoihin bonuksiin käsiksi. Kun sä teet töitä tosi rajusti ja saat lisää jäseniä alle, jotka lähtee aktiivisesti kehittämään niitä omia nodeja, laittaa niitä nodeja päälle. Sun ei periaatteessa tarvitse tietää, mitä sä teet. Siellä on viisaammat ihmiset tehnyt tämän aivan järjettömän upean bonusjärjestelmän. Tätä on nyt oikeasti, tätä on 5 vuotta melkein koeponnistettu, että tämä oikeasti toimii. Tämä on niin kuin se mikroaaltouuni, että nämä bonukset tulee reilusti kaikille tässä. Kukaan ei pimitä mitään mihinkään, eikä millään lailla niin kuin ole tarkoitus niin kuin ketään jättää palkitsematta. Että kaikki mitä kova työtä kun tehdään niin, ja saadaan uusia jäseniä, niin se palkitaan. Siinä niin kuin oikeastaan se pähkinänkuoressa. Joo, eli niin kuin, ei, tämähän on kaikki lohkoketjussa. Ja siellä on smart contract, eli tämmöinen tehty tämmöinen valaamisjuttu, niin sitä ei voi mennä edes muuttamaan. Eli se toimii niin kuin junan vessa paremminkin varmasti. Eli siellä ei ole sitten semmoisia vaihtoehtoja olemassa. Niin mä en tarvitse niitä miettiä. Me vaan touhutaan, me jaetaan infoa, me kerrotaan tästä mahdollisuudesta. Ei sitä tarvitse välttämättä tietää kaikkea. Ja sitten kun alkaa näkemään niitä bonuksista, alkaa hiffaa, että oi vitsi, tuoltakin tuli tuommoista bonusta. Ja ai jaa, mä olisi kannattanut tehdä näin. Just niin kuin Tero sanoi. Mä vielä kertaan ihan tiivisti, mitä me tässä tehdään. Ensimmäinen askel meillä on päättää, että halutaanko me tulla tähän mukaan. Me voidaan, sitten me 12.11. kun meillä avataan taas sivut, että voi ostaa paketteja, niin silloin voi ostaa sitten sen itselle sopivan paketin. Ja meillä opetetaan nämä asiat. Ja sitten sä laitat sen noden pyörimään, kaikki oppii laittamaan play tai activate ihan varmasti. Ja sitten aletaan katsoa, että miten se alkaa ronksuttaa meille rahaa sitten siellä se pikkuinen robotti, joka me saadaan, se blockpotti, me saadaan sitten siitä. Ja sitten voi jakaa sitä tietoa enemmän, osallistua näihin webinaariin ja lähteä rakentamaan tiimeä. Voi rakentaa kansainvälisesti tai vaan ihan tässä naapuristossa tai ihan miten vaan. Tai sitten ei rakenna ollenkaan, vaan sä itse sitten ostat kunnon paketit ja pistät
louhinnat tai nämä noden päälle ja sitten sä tienaat niitä tokeneita eri projekteista. Sitten täytyy tehdä se päätös ja tehdä töitä ja meillä oli justiinsa semmoinen mahtava palaveri, siellä oli tämän Connect-yhtiön toimitusjohtaja Stefan Miller, joka on 5 vuotta tätä hommaa ollut pyörittämässä ja kehittämässä yhteistyössä näiden lohkoketjuammattilaisten kanssa, niin hän kertoi itsestään, että hän on lähtenyt todella köyhistä olosuhteista. Ja nyt on tämmöisen ison yrityksen käsissä ja Gaalahan on tehnyt miljoonia. Eli siellä on vähän pätäkkää vähän sen laittaa tähän systeemiin. Me ollaan tosi tyytyväisiä siitä, että me ollaan päästy tähän. Ja sanoinko jo, että yritys on jakanut 7 miljoonaa 7 viikossa bonuksia ulos. Kuvittele, mikä yritys on saanut niin paljon jaettua näin nopeasti ulos bonuksia. En ole koskaan nähnyt, että näin nopeasti, näin syvälle lähtee verkostot kasvaan. Ja tämä on kuitenkin aika simppeli kuvio. Sitten kun me saadaan tuotteet, niin se on tosi simppeliä. Ei tarvitse muuta kuin panna päälle. Ja se on tuote, joka tuottaa. Se ei ole semmoinen tuote, joka kuluu sulla käytössä. Kun jos sä ostat jonkun muunlaisen tuotteen, niin sehän kuluu sulla. Ja sitten sun pitää tehdä taas uusi ostos ja taas uusi ostos. Sen sijaan meillä on odet, niin niitä arvo nousee. Me saadaan tokeneita. Sä pystyt tienaamaan sillä alkuperäisellä paketilla. Tai kasvattaa sitten innostuksen myötä isommaksi sitä pakettia. Lopetettaisiko tähän tämä ilta, niin... Joo, lopetetaan vaan. Lopetetaan. Kiitos kaikille. Noniin, kiitos kaikille. Kiitos. Tosi paljon mahtavaa tsemppiä teille ja huomenna uudelleen webbaan. Moi moi. Tervetuloa. Kiitos. What we are doing and what we've been doing for the last several years is building a community that is all about blockchain and making it simple and easy for people to connect to the blockchain and to be able to take advantage of what the blockchain has to offer. The reality that we all know is that in the past it's been extremely difficult for people to be able to participate. In the past, you had to be a developer, you had to be a computer engineer in order to participate in blockchain technology in a really big way. But now, with some innovation, with a lot of what we've been doing over the last 5 years or more, we've been able to create a system that makes it really simple and easy to participate and receive just a ton of digital rewards. I want to go back a little bit today into where we have kind of a wallet application that people can use. We have node technology, because if you understand the way that most mining systems work is you go out and you buy a miner, that miner has software on it, you plug that into a pool, you're contributing that miner's computational power and you're getting a reward in return. Well, we took that concept, but we took out the software from the hardware. And we said, this should be available for everyone in the world, regardless of what kind of devices they have. And so we've been able to break apart or decouple the software from the hardware, creating this node software that allows anyone throughout the world to be able to contribute to green technology, to this green blockchain technology, and receive a digital reward, receive green for that. I want to show you a couple things right now. This right here is our green app. This is where, as you're mining actual green, it will all get deposited right here into your green app. And the neat thing about this green app is you'll see it functions like a lot of other different types of applications. You've got your inventory, you've got kind of current prices in the marketplace, you've got your balances. So you can see I don't have any Bitcoin in this app. I do have some Ethereum right there, just a very little bit. I've got some green here. If I click on my green, you can see some mining here, a deposit for my mining. But we also have inside this inventory, this little vault section. And this developed to give people more control over everything that they're doing. I'm going to show you a couple of things right now, because we started with green, but green is kind of our baby. We have, we believe that green is going to shift the way that the world looks at energy, the way that they react with energy, the way that they share energy, because right now that can't really even be done on a global scale. But what we've done here is we've given people the opportunity to actually mine this green from the comfort of their own home. And this right here, what I'm showing you, this is our green node software. You can see that on this particular kind of, what you can see here is I've mined quite a bit of green so far. I've got
a lot of purchased licenses, green licenses right there. I've got 55 purchased licenses and I've got 7 currently that are in the network and running. We're actually putting together some technology right now that will allow individuals to host or run the green technology on a VPS or virtual private server, which means if they don't have separate devices, you know, that they can run these on, which is what I have right now. These 7 are running on different devices. I can actually take the remaining 48 nodes that I have or purchase licenses, and I can run those on a virtual private server. So that's technology that's almost there. We're really excited about that. But the point is this is as simple as it gets. It doesn't need to be more complicated. People can actually go in, hit activate right here. So I'll just show you. I can deactivate it. And then just as simply, I'm going to go through a couple of things here. I'm just going to log out real quick. I'm going to log back in. Okay. And as I log back in here, you're going to see that, again, all I have to do is click a button and it will reactivate. Perfect. Here, let me pull it back up and then I'll show you this process. There we go. So here's, pulled it back up. You can see right now it's not activated. All I do is turn my mining speed to fast, click activate, and it's running again. Just that simple. You saw that my node count went from 6 back up to 7 as well. So this is really easy, simple software. This is the whole purpose. People shouldn't have to be, you know, have a major, you know, or a lot of education in blockchain to be able to participate in blockchain. And so our whole goal was to make it simple and easy. We started here with Connect. But what I wanted to show you right now is kind of the other side of this is with Connect, really, again, the whole purpose of Connect is to give easy access to these different projects. We've got Green here. We've got all these different projects that we love. And as a matter of fact, I'm going to kind of go through just briefly again some of the overview. And I know that there for each person that's on the call, there will be a little bit of a different draw. One thing, like I said, that I believe is something that applies to just about everybody is Green. Everyone around the world globally right now, they're trying to figure out ways to conserve energy or to be able to provide power to those that don't have it. And I think that Green has some massive solutions for that. Switch, being able to switch your digital rewards that you're receiving as you're going through and participating in that blockchain technology, as you're supporting those with the node technology, being able to switch those rewards into fiat to be usable is amazing, an amazing opportunity. Our Switch reward card will help make that even easier. It's going to be able to bank the unbankable. Blue, I know that there are places throughout the world that have free healthcare or very low cost healthcare, and that's just a very small part of Blue. One of the things I love about Blue is this is all about healthy living and being rewarded for healthy living. You know, if you're out running or exercising or tracking your steps, you know, with your digital wearable devices or you know, making healthy food choices, different things like that. It's really building this health. We call it health plus care. And so you can earn greater rewards as you're making those healthy decisions. Anyway, really, as you're doing the things you would normally do, you know, as you're utilizing your power in your home, as you're going about making purchases throughout the day, you know, as you're making healthy choices, as you're trying to secure your family and do different things that cause greater security in your mind and in your home, all of these things that we are all doing anyway. Now we have even a greater purpose behind that, where you can also be rewarded for those actions on a daily basis. We have 0 investors with what we're doing right now because our projects are just kind of up and running and they are, they're amazing. And they're working and providing value, which is all obviously what I love about what we're doing here. So with that, let me go ahead and turn it back to you, Stefan. So I want to just thank you, Stephen, again for your exquisite time, you know, with us here on behalf of the Algo Tribe and all the leaders around the world. Absolutely. Thank you, Stefan. I appreciate you. Brilliant. Bye-bye. Thank you. So we leave you go and take care of the noding and we take care of the networking. All righty. Thank you.